Orivesi on pieni maalaiskylä, jossa on tällä hetkellä on asiat vielä muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Sä kurkistelet siellä. Herra Jumala, mies. Mä rupeen kurkistelemaan siellä. Täällä on mitä paljon paremmin asiat kuin molemmassa... Monissa suurkaupungeissa. Mä rupeen kurkistelemaan. Hei! Ei, mutta rupee kurkistelemaan korvan takana tollaan ärsyttävästi. Antti! Rupeenko mä kurkistelemaan sun korvan takaa ärsyttävästi? No, jos rupeet, niin sen tiedät, että rupesit. Pistetään pojalle pipoottaa. Ei, mä menen yläpupin Tommi ja Nattikas. Joo niin. Tuu sääkin, mä tarin. Mä tuun tosta.